Kohta kuulemme Koraniluennon toisen jakson, jossa lehmän suura jatkuu. Mutta sitä ennen keskustelemme hetkisen tuosta kohta kuultavasta jaksosta läsnäolijoiden Anas Hazarin ja Jaakko Hämeenantilan kanssa. Hyvät herrat, mihin seikkoihin kuuntelijan kannattaisi tai pitäisi kiinnittää huomiota tuossa kohta kuultavassa katkelmassa? Näissä kohdissa Koranissa muistutettiin siitä Koranin alkuperästä ja myös vertailu aikaisempaan kirjaan, joka on tässä tapauksessa Toora. Ja että osa aikaisemmasta kansasta ei valitettavasti tuntenut oma kirjansa oikealla tavalla, niin näin eivät valitettavasti usko niin vahvasti kuin heidän kuuluu uskoa, niin muistuttaa aikaisemmasta liitosta Jumalan kanssa, joka oli Israelin kansalla, Israelin lapsilla, ja muistuttaa, että sitä liittoa pitää ylläpitää. Tässäkin suurassa muistutetaan joistakin tapahtumista, jotka olivat jo Solomonin aikana, niin tämä on ihmeellinen viittaus, ja he seurasivat, mitä paholaiset väittivät Solomonia vastaan, niin tämä käytetään aina, kun kysymyksessä taikuuden kysymykset, niin sitten muistutaan näistä tästä kohdasta. Yleisenä teemana, joka tuosta varmaan nousee nyt ensimmäistä kertaa esille tämän Koranin läpikuuntelun aikana, on se, että yritetään islamin suhde näihin vanhempiin niin sanottuihin kirjan uskoihin, eli lähinnä ennen kaikkea juutalaisuuteen ja kristinuskoon. Ja siinä islamilainen näkemys on se, että nämä muodostavat jatkumon, eli Jumala on kerta toisensa jälkeen puhunut ihmiskunnalle ja puhunut oikeastaan sen saman viestin, eli siis niin kuin islamilaisesta näkökulmasta alkuperäinen juutalaisuus ja alkuperäinen kristinusko ovat niin kuin tavallaan sama asia kuin islam, eli ne ovat profeetta Mooses ja profeetta Jeesus islamilaisilla termeillä ovat opettaneet samaa kuin profeetta Muhammed. Ja Koranissa toistuu aika vahvasti juuri se ajatus, että sekä juutalaiset aikoinaan että sitten nuo ensimmäiset kristityt Jeesuksen aikana, niin he eivät ainakaan, niin kuin suuri osa heistä ei sitten lähtenyt seuraamaan ja noudattamaan näiden profeettojen opetusta, vaan sitten joku alun perin jo torjui tuon opetuksen, tai sitten ainakin sitten myöhemmin on ikään kuin nämä alkuperäiset opit ovat ruvenneet niin kuin turmeltumaan. Ja sehän selittää sen, minkä takia, tai miten islam selittää tuon, miksi islamissa ja näissä vanhemmissa uskonnoissa on samankaltaisuuksia. Eli tutkija tietysti näkee siinä yhtenäisen tällaisen uskontohistoriallisen jatkumon, eli nämä uskonnot on vaikuttaneet toinen toisiinsa, mutta islamilainen näkemys on sitten tietysti se, että se alkuperäinen uskonto, jota islam noudattaa niin kuin, tai edustaa puhtaimmillaan, niin siitä on ikään kuin osia jäänyt kuitenkin sinne juutalaisuuteen ja kristinuskoon. Eli osa juutalaisuutta ja kristinuskosta tämän näkemyksen mukaan on muuntunut, turmeltunut vuosien varrella näiden Mooseksen ja Jeesuksen jälkeen, mutta osa on säilynyt sieltä tuolla puhtaana, että se selittää miksi näissä uskonnoissa on näitä samankaltaisuuksia. Eli islamilaisesta näkökulmasta se, mikä on samanlaista, se on juutalaisessa ja kristinuskossa sitä alkuperäistä, se mikä on erilaista, se on se mikä on muuntunut näissä. Joo, tässä on myös käsky näihin perusasioihin, aina rukous ja almun antaminen ja keskustelu sitten sekä kristityn että juutalaisten kanssa näissä kohdissa. Ja muistutus, että kuka pääsee paratiisiin, on Jumalan kädessä. Ei ole sitä, mikä joku ryhmä tai joku väittää, että jos juutalaiset sanovat, että me ainoastaan pääsemme paratiisiin, tai kristityt sanovat, että me ainoastaan pääsee paratiisiin, sanotaan, ei vaan, Jumala on se, joka päättää, kuka pääsee paratiisiin teistä kaikista, olkoon ne mikä tahansa uskonnon seuraaja. Ja näissä kohdissa myös tulee myös tämän kaavan, eli meidän rukoussuunnan rakentamisen tarina. Ja tämä on aika merkittävä tarina muslimeille, koska tapahtui Abrahamin aikana hänen pojansa Ismailin kanssa. Ja tämä on se rukoussuunta, mihin muslimit rukoilee. Sitä kutsutaan ensimmäinen talo, joka on rakennettu Jumalan palvontaa varten. Niinpä tässä kerrotaan tämän talon nostaminen ylös
Eli vaikka perustat on siinä, niin Abraham nosti nämä perustat ylös, niin ei Abraham rakentanut sitä, ja tämä on se kohta siitä. Ja koska tämä on tulossa vähän sen jälkeen, että rukoussuunta muuttuu takaisin siihen, eli niin tämä on pohjustava tälle ja tämän merkitykselle, ja miksi tuodaan tätä tarinaa juuri tässä, että tämä on se teidän esi-isänne rakentama, niin sitten teidän kuuluu sinne suuntaan rukouksenne, koska se on Jumalan talo, Jumalan käskystä rakennettu, niin sinne rukoilette. Oliko rukoussuunta siis välillä kääntynyt jonnekin muualle? Niin, se oli Jerusalemiin. Ja tässä vaiheessa ennakoidaan sitä, että se palautetaan ennalle. Kyllä. Joo, siinä on myöskin sitten sellainen yksi näkemys oli se, että profeetta itse tapasi rukoilla kohti Jerusalemia, mutta kuitenkin Kaavan temppelin toisella puolella, jolloin hän tuli ikään kuin vahingossa rukoilleeksi myöskin oikeaan suuntaan. Eli kyllähän siinäkin niin kuin se idea on se, että rukoussuunta on aina ikään kuin ollut sinne Kaavaan kohtiin. Se on se varsinainen qibla, varsinainen rukoussuunta, ja sitten välillä oli tällainen hetkinen välivaihe, jossa siitäkin sitten tämän yhden version mukaan sitten profeetta on tullut kuitenkin synniltä suojelluksi, sikäli että hän silloinkin rukoilee niin kuin, vähän niin kuin sattumalta oikeaan suuntaan. Niin, tässä sattumalta tai tahallaan, niin toisaalta tanssalutaan, että tahallaan juuri hän valitsi rukous niin, että hän oli Kaavan eteläpuolella, kun hän rakensi pohjoiseen päin Jerusalemiin. Mutta sitten tämä, kuten tuli sanottu, tämä on medinalainen suora, ja tässä vaiheessa jo profeetta oli muuttanut Medinaan, jolloin hänen oli pakko sitten rukoilla pohjoiseen ja Kaavaan taas etelässä, jolloin hän pyöritteli kasvonsa pyytäen Jumalalta, että näyttää sitä oikea rukoussuunta, niin tämä kertoo ennalta tästä, että tämä on kohta tulossa. Hyvä, kiitoksia. Haluatteko heidän uskovan teitä, vaikka jotkut heistä kuulivat Jumalan sanan ja sen ymmärrettyään vääristelivät sitä, vaikka tiesivät totuuden? Kohdatessaan uskovia he sanovat, mekin uskomme. Keskenään he sanovat, kertoisimmeko me heille, mitä Jumala on meille ilmoittanut? Sittenhän he voisivat väitellä kanssamme meidän Herramme luona, ettekö te ymmärrä? Eivätkö he sitten ymmärrä Jumalan tietävän, mitä he salaavat ja mitä tuovat julki? Jotkut heistä ovat oppimattomia, eivätkä tunne kirjaa. Heidän puheensa ovat vain tyhjiä toiveita ja turhia luuloja. Voi niitä, jotka kirjoittavat kirjan omin käsin ja sitten sanovat vähäistä etua tavoitellen, tämä on tullut Jumalalta. Voi heitä sen takia, mitä he ovat kirjoittaneet, ja voi heitä sen tähden, mitä he ansaitsevat. He sanovat, emme me joudu tuleen kuin määrätyksi ajaksi. Sano, oletteko sitten tehneet sopimuksen Jumalan kanssa? Jumala ei tosiaan rikkoisi sopimustaan. Vai sanotteko hänestä sellaista, mitä ette tiedä? Ne, jotka ansaitsevat pahan palkan ja joita heidän syntinsä ympäröi, joutuvat tuleen ikuisiksi ajoiksi. Mutta ne, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, pääsevät paratiisiin ikuisiksi ajoiksi. Sitten me teimme liiton Israelin kansan kanssa. Teidän tulee palvoa vain Jumalaa, tehdä hyvää vanhemmillenne ja sukulaisillenne, orvoille ja köyhille. Puhukaa ihmisille ystävällisesti, pitäkää rukouksenne ja antakaa almuja. Tämän jälkeen useimmat teistä kääntyivät ja menivät pois. Sitten teimme liiton teidän kanssanne. Älkää vuodattako toisten verta, älkääkä ajako ihmisiä pois kodeistaan. Tämän te vahvistitte ja todistitte. Tällaisia te kuitenkin olette. Te surmaatte toisianne, karkotatte ihmisiä pois kodeistaan ja autatte toisianne tekemään heitä vastaan syntiä ja vääryyttä, mutta vankinne te lunastatte vapaiksi. Näin te teette, vaikka teitä on kielletty karkottamasta ihmisiä pois. Uskotteko siis osan kirjasta, mutta kiellätte osan? Jotka näin tekevät, ne saavat osakseen häpeän tässä maailmassa, ja tuomion päivänä heidät ajetaan ankarimpaan rangaistukseen.
Jumala pitää lukua teidän teoistanne. Nämä ovat vaihtaneet tuonpuoleisen maailman tämänpuoleiseen. Heidän rangaistustaan ei kevennetä, eikä heitä auteta. Me annoimme Moosekselle kirjan ja lähetimme hänen jälkeensä muita lähettiläitä. Jeesukselle, Marian pojalle, me annoimme selkeät todisteet ja vahvistimme häntä pyhällä hengellä. Niskuroitteko te joka kerran, kun lähettiläs tuo teille käskyjä, joista te ette pidä? Toiset te kielsitte, toiset tapoitte. He sanovat, sydämemme vain on ympärileikkaamaton. Ei heidän sydämensä ole ympärileikkaamaton, vaan Jumala on kironnut heidät heidän epäuskonsa takia. Vähäinen heidän uskonsa onkin. Kun heille on tullut Jumalan luota kirja todistamaan oikeaksi sen, mikä heillä jo oli, olivathan he rukoilleet selkeää ratkaisua uskottomia vastaan. Kun siis se, minkä he hyvin tunsivat, saapui, he kieltäytyivät uskomasta siihen. Jumala kirotkoon uskottomat. Huonon kaupan he ovat tehneet kieltäessään sen, minkä Jumala on lähettänyt, koska he vihaavat sitä, että hän antaa palvelijoilleen suosiotaan tahtonsa mukaan. He keräävät vihaa vihan päälle. Uskottomia odottaa nöyryyttävä rangaistus. Kun heille sanotaan, uskokaa siihen, minkä Jumala on lähettänyt, he vastaavat, me uskomme siihen, mikä meillä on. He kieltävät sen, mikä on tullut myöhemmin, vaikka se on totuus, joka on lähetetty vahvistamaan heillä jo oleva. Sano, miksi te tapoitte Jumalan profeettoja aiemmin, jos kerran uskoitte? Mooses toi teille selkeät todisteet, mutta te otitte vasikan palvottavaksenne ja teitte siinä väärin. Entä kun me teimme liiton teidän kanssanne ja nostimme yllenne vuoren? Ottakaa vakaasti vastaan se, minkä olemme teille antaneet ja kuulkaa. He vastasivat, me kuulemme, mutta emme tottele. Niin vasikka juotettiin heidän sydämensä heidän epäuskonsa tähden. Sano, pahaan teidän uskonne teitä johtaa, jos yleensäkään uskotte. Sano, jos tuonpuoleisen asunto Jumalan luona kuuluu yksin teille eikä muille ihmisille, niin toivokaa kuolevanne, jos olette vilpittömiä. Mutta eivät he sitä koskaan toivo sen takia, mitä ovat aiemmin tehneet. Jumala kyllä tietää pahantekijät. Huomaat heidän takertuvan elämään kiinni vielä tiukemmin kuin monijumalaisten. Moni heistä toivoisi saavansa elää 1000 vuotta, mutta vaikka he saisivat elää kuinka kauan tahansa, se ei pelastaisi heitä rangaistukselta. Jumala näkee, mitä he tekevät. Joka teistä vihaa Gabrielia, sillä hän on se, joka on Jumalan luvalla pannut tämän ilmoituksen sydämeesi todistamaan oikeaksi sen, mitä aiemmin on lähetetty, ja johdatukseksi ja ilosanomaksi uskoville. Joka vihaa Jumalaa ja hänen enkeleitään ja lähettiläitään ja Gabrielia ja Mikaelia tietäköön, että Jumala vihaa uskottomia. Olemme lähettäneet sinulle selkeitä merkkejä, ja vain syntiset kieltävät ne. Ainako osa heistä hylkää liiton, kun he ovat sen solmineet? Useimmat heistä eivät tosiaan usko. Kun niille, jotka olivat saaneet kirjan, tuli Jumalan luota lähettiläs todistamaan oikeaksi sen, mitä heillä jo oli, jotkut heistä heittivät Jumalan kirjan syrjään, ikään kuin eivät olisi sitä tunteneetkaan. Ihmiset seurasivat Salomon aikana saatanoiden opetuksia, mutta ei Salomo ollut uskoton, vaan saatanat, jotka opettivat ihmisille taikuutta ja sitä, mitä oli ilmoitettu 2 enkelille Baabelissa. Harutille ja Marutille. He 2 eivät opettaneet ketään sanomatta ensin, me olemme vain kiusaus, älä ole kiittämätön. Niin ihmiset oppivat heiltä sellaista, mikä erottaa miehen vaimostaan, mutta eivät he voi tehdä taioillaan kenellekään vahinkoa ilman Jumalan lupaa. He opettelivat sellaista, mikä vahingoittaa heitä eikä hyödytä, vaikka tiesivät, että joka sen valitsi, menetti osansa tulevassa elämässä. Huonon kaupan he tekivätkin.
Kumpa he vain olisivat tienneet, kumpa he olisivat uskoneet ja pelänneet Jumalaa. Jumalan antama palkka on paras. Kumpa he vain olisivat tienneet. Te, jotka uskotte, älkää sanoko, kaitse meitä. Sanokaa, varjele meitä ja kuulkaa. Uskottomia odottaa tuskallinen rangaistus. Monijumalaiset ja ne kirjan väestä, jotka eivät usko, eivät tahtoisi teidän saavan mitään hyvää Herraltanne, mutta Jumala antaa armonsa sille, jolle haluaa. Jumala on laupias, mahtava. Jos me pyyhimme pois jonkin jakeen tai annamme sen unohtua, annamme tilalle samanlaisen tai paremman. Etkö tiedä, että Jumala on kaikkivaltias? Etkö tiedä, että Jumalalle kuuluu taivaan ja maan valtius? Teillä ei ole muuta suojelijaa eikä auttajaa kuin Jumala. Tahdotteko te kysellä lähettiläältänne niin kuin Moosekselta kyseltiin? Joka vaihtaa uskon epäuskoon, harhautuu pois suoralta tieltä. Monet kirjan väestä toivoisivat kateuttaan saavansa teidät kääntymään taas pakanoiksi, vaikka he ovatkin nähneet totuuden. Antakaa heille silti anteeksi ja olkaa pitkämielisiä, kunnes Jumala ratkaisee asian. Jumala on kaikkivaltias. Pitäkää rukouksenne ja antakaa almuja. Mitä hyvää teettekin itsenne puolesta, löydätte sen Jumalan luota. Jumala näkee, mitä te teette. He sanovat, paratiisiin pääsevät vain juutalaiset tai kristityt. Nämä ovat heidän turhia toiveitaan. Sano, tuokaa todisteenne, jos puhutte totta. Totta tosiaan. Niitä, jotka alistuvat Jumalalle ja tekevät hyviä tekoja, odottaa palkka heidän Herransa luona. Heidän ei tarvitse pelätä, eivätkä he joudu suremaan. Juutalaiset sanovat, kristittyjen usko ei perustu mihinkään. Kristityt sanovat, juutalaisten usko ei perustu mihinkään. Silti he kaikki lukevat kirjaa. Samoin sanovat tietämättömät, mutta ylösnousemuksen päivänä Jumala ratkaisee heidän kiistansa. Kuka onkaan pahempi kuin se, joka haluaa estää Jumalan nimen lausumisen hänen pyhäköissään ja pyrkii innokkaasti tuhoamaan ne? Heidän olisi tullut käydä niihin sisään pelokkaina. He saavat osakseen tässä maailmassa häpeän ja tuonpuoleisessa tuskallisen rangaistuksen. Jumalalle kuuluu niin itä kuin länsikin. Minne tahansa käännyttekin, edessänne ovat Jumalan kasvot. Jumala, tietävä, on kaikkialla. He sanovat, Jumala on valinnut itselleen lapsen, ylistys hänelle. Hänelle hän kuuluu kaikki, mitä on taivaassa ja maassa, ja kaikki nöyrtyvät hänen edessään. Hän on taivaan ja maan luoja. Kun hän säätää asian, hän vain sanoo, ole, ja se on. Tietämättömät sanovat, kumpa Jumala itse puhuisi meille, kumpa saisimme tunnusmerkin. Juuri näin puhuivat nekin, jotka elivät ennen heitä, ja samanlainen heidän sydämensäkin oli. Mutta uskoville me olemme tehneet merkkimme selviksi. Me olemme lähettäneet sinut tuomaan ilosanoman ja varoituksen, eikä sinua vaadita tilille helvettiin joutuvien teoista. Eivät juutalaiset, eivätkä kristityt ole sinuun tyytyväisiä ennen kuin seuraat heidän uskontoaan. Sano, Jumalan johdatus on oikea johdatus. Jos noudattaisit heidän halujaan sen jälkeen, kun olet saanut tiedon, ei kukaan voisi auttaa eikä suojella sinua Jumalalta. Ne, joille olemme antaneet kirjan, ja jotka lukevat sitä oikein, uskovat siihen, mutta uskottomat joutuvat perikatoon. Israelilaiset, muistelkaa armoani, jota osoitin teille valitessani teidät muiden kansojen joukosta. Pelätkää päivää, jona yksikään sielu ei voi auttaa toista, ja jona lunnaita ei hyväksytä, eikä kenelläkään ole auttajaa, eikä puolesta puhujaa. Herra koetteli Abrahamia sanoillaan ja täytti sitten lupauksensa sanoen, minä asetan sinut esikuvaksi ihmisille. Abraham kysyi,
Entä jälkeläiseni? Jumala sanoi, pahantekijöihin liittoni ei yllä. Me teimme temppelistä kokoontumispaikan ja turvan ihmisille. Ottakaa Abrahamin sijaan rukouspaikaksenne. Me säädimme Abrahamille ja Ismaelille. Pyhittäkää temppelini niille, jotka kiertävät sen ympäri, turvaavat siihen, kumartavat ja lankeavat maahan asti. Abraham rukoili. Herrani, tee tästä seudusta turvaisa ja ruoki hedelmillä niitä sen asukkaista, jotka uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään. Hän vastasi, myös uskottomien minä annan hetken nauttia ja sitten pakotan heidät tulen rangaistukseen. Se onkin paha määränpää. Abraham laski temppelin perustan yhdessä Ismaelin kanssa. Herramme, ota tämä meiltä vastaan. Sinä olet kuuleva, tietävä. Herramme, anna meidän olla sinulle alistuvia ja tee jälkeläisistämme sinulle alistuva kansakunta ja näytä meille meidän pyhät tapamme ja käänny meidän puoleemme armollisena. Sinä olet armollinen, säälivä. Herramme, lähetä heille lähettiläs heidän omasta joukostaan lukemaan heille jakeitasi ja opettamaan heille kirjaa ja viisautta sekä puhdistamaan heidät.